Päivä karkaa silmiin, kun ei katso. Negatiivikädet kiertävät kiinni ja auki ja katsovat sisään. Läpi ja ulos heittävät minut itsestäni. Joku huutaa ulkona. Keskellä suurta kenttää kerrostalojen välissä. Enkä minä välitä. Vatsani on joka päivä täysi. Tornien kellot. Ajattelematta henkeä. Ajattelematta rahaa. Ja tuosta ajatuksen poissaolosta, joka tiedostettuna ei koskaan ole pelkästään sitä, mitä moninaisia ajatusketjuja siitä sinkoaakaan, kysytkö sinä vai pelkästään toteat? Miltä sinusta tuntuu ohittaa kysymys, jättää vastaamatta, siirtyä seuraavaan? Ja niin lepää minuus, vaikka minä valvoa. Kalenterissa pyhät, pelkät viikonpäivät, ei numeroita, ikkunasta vuoden aika, yli. Kuin unennäkijä laatikossa, kuin pinoitaan laatikoita ja unennäkijöitä haluttavana katkaisemaan pyhää unennäkemistään. Kolmiot yhtyvät, lenkki muuttuu toistoksi, alkaa soida. Piirien itsepäisistä muodoista, kasveista, jotka eivät tuputa uskontoaan. Vapaista vesistä, jotka eivät myy mitään. Kynsistä, jotka kyselemättä kasvavat maan sisään rikkomatta pintaa. Vanhoja sanomalehtiä, pyhin ylipäivämäärät.
niin kuin kirjoitus on pyyhkinyt yli ensimmäisen naamion, sana viilottaa. Kuin punainen puu, puu joka kasvaa taivasta alaspäin, sama tuli jakautuu. Hirvet katsovat kahteen suuntaan. Aurinko nousee siivilleen selkärangan suuntaiseen. Ja muistatko vielä ensimmäisen näkemäsi kuvan? Muistatko, miten sinulle opetettiin viiva on totuus? Sana piilottaa. Kuvittele ääretön punainen väri. Kuvittele puuvene, puuihminen, puuaurinko, puumieli, paluumatka ja magneetti. Seinässä kirjoituspöytäni yllä on kolme naulaa. Ei sillä, että se mitään merkitsisi. Olen väsynyt ottamaan kantaa. Antaa hävittäjien tärisyttää taivasta, kokeilla nuoria siipiään. Olen väsynyt pasifismiin kuin ainoaan päällystakkiin, jota on pakko pitää. Olen väsynyt sotaan ja rauhaan ottamaan osaa. Väsynyt ajatuksiin, mielipiteisiin, tunteisiin. Ironiaan, joka yötä päivää hehkuu kuin eteisessä lamppu, josta on katkaisija sökön. Väsynyt meihin, heihin ja ojiin, jotka luonnollisesti kuuluvat soille. Ja sanoihin. Liian nuorena minun tartutettuun realismin, joka tilaisuuden tullen on aina valmis kääntymään pessimismiin. Olen väsynyt hyvinvointiin ja pahoinvointiin, jotka eivät tule toimeen ilman toisiaan. Tietoon ja sen kumoavaan uuteen tietoon ja kumouksiin ja uudistuksiin ja siihen, että kaikki kuitenkin seisoo, vaikka tosipaikan tullen pettää aina ja iankaikkisesti ja niin edelleen. Unohdetaan rakenteet. Tämä on henkilökohtainen ongelmani. Olen väsynyt olemaan vakava, mutta huumorikin tympii. Kumpa ihmiset vain olisivat hiljaa. Minuakin kyllästyttää tämä vuolaus, sanarutto ja luettelemisen kuume. Haluaisin kiteyttää kaiken yhteen ja pyyhkiä sen pois, mutta olen syönyt aina jotain väärää, juonut sopimattomasti. Päivästä toiseen nauttinut ja tarrautunut nautintoon. Ollut väärässä aina, kun olen tuntenut olevani oikeassa. Ja minua väsyttää edes sanoa, miten väsynyt olen tähän jokapäiväiseen selittämiseen. Syiden, seurausten, merkitysten pakkomielteiseen jahtiin. Tahdon yksinkertaisia asioita. Minulla on lupa tappaa, tuli jo irti, aika loppui jo, mutta kello ei sitä vielä tiedä. Unohdetaan totuudet. Unohdetaan ennustukset. Unohdetaan moraali, lait ja oikeutukset. Se mistä en tiedä, sitä ei ole. Ja öisin pimeys tunkee sisään ikkunoista. Ja silmän moottori turhaan tarkentaa hämärässä.
Ja kun maa uudestaan kääntyy ja paljastaa kasvonsa valolle, niin alut, jatkot, kaikki loput, kuka niitä kaipaa. Ja kuitenkin silloin tällöin on hauska pysähtyä ajattelemaan pöytäni ylle seinään lyötyä kolmea naulaa, joihin joskus joku minun jälkeen ehkä ripustaa lastensa kuvat, sisustustaulut, laskut, mitalit, naamionsa, avaimensa, tai on ripustamatta. Repii naulat, lyö ne kenties uusiin paikkoihin. Tai ehkä talo palaa, tai muuten tuhotaan. Tai säilyy ehjänä, mutta syystä tai toisesta asumattomana. Mitä me voimme siitä tietää? Emmekö voisi jo joutua vaikeuksiin? Huomenna kirjoitan yhden rivin enemmän. Se ei viesti mitään. Se ei viesti mitään ja se on sen viesti. Kierron muuntele, kiertää, kiertele, ruumis, ruumis, muuntele, kiertele, kuunteletko, runteileko rinne, kuunteletko, kuule, ruohon huilun, korren rytmin huilun, naukko, rummun, kalvun, varvus, haukka, valvo, lentää, kolmas korpi lentää, yli tuli, haukka, kuulee, kuuntele, joutsen korpi, joutsenen pisara, pisarasta, musta rasta, ruosten rauta, keskellä, helteistä, kalliota, nyt! Rostenrauta keskellä tulta ja unta ja keskus puhkea pään päähän jää tänne ranne, kosketta ranne, kallio rannen, kaikku kaiun, viivasto kaiun, kielto, kierrä kaikku kierrä vielä kiel, kiel, kielletty maa ja roihu, ruumis, pala ruumis, kuule palo, valo, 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 olen kadottanut asentoni, minä olen minä, olen sinä, minä, sinä olento,
kadotettu asento, kielo, kielon lehdellä kaste, pilvikuun edessä, kuupäivän edessä, aurinko takana, takana, takahierrellen kiertelee, heiluttaa ruoto, aurinkokirjo, meren kerä, kierrä, kerä, kerälle kirjoitta, sieltä sinen kulke, aukoista sisälle luo aukot umpe, kiven alta kiven sisään silmän luomi sulke, maan päältä sisään sulke maahan, maan alta kirjoitta taivaan, veden alta taivas tule kuuntel, vesikuro tule umpen tule tuli makama, sinisipi suru vaipa kulotettu kaski koski virta, kuohu koski virta, kurjen miekka keltainen vedä vesi sisuksisi keskiö, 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 kuuntele, kuuntele, kurjentele, kuhuttele, kesken kohen, kosken, kesken kiehuvan kuore, puun, karhun, kruunun, ranta, ruohi, korisukko. Kuuntele, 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 myöntele, kuuntele, yöntele, yöntele, työntele, veentele, järventele, jäpen selkä, tuulen selkä, pellon selkä, taivan selkä, pilven selkä, yön selkä, vyöryvä, kivikuva, keveä, kivikuva, keveä, kivikuori, kuva, kuori, jää, kuoriutuva, päivän kuori, kuun kuori, riutuvan vääntele, päivän tele, myöntele, yöntele, säihkyvän vääntele, päivän tele, kankantele, järventele, kuuletko kuun, päivän tele, vääntele, kaiken kierron muuntele, silmän luomi sulkee.
tietenkin alkuun. Kaikki oli hauskaa. Mitä tahansa mieleen tuli, oli mahdollista. Jokainen mielihalu. Saatoin kuljeskella kädet taskussa aukiolla, ajatella suihkulähteen kohdalla virtsaan. Naps. Myönnän, ettei huumorini ole koskaan ollut järin kehittynyttä. Naps. Jonkin aikaa myös viattomat ilot voivat huvittaa. Mutta luuletko, että itse tyytyisit muuttamaan sadepilviä sinitaivaaksi? Tai että jaksaisit kovin kauan askarrella puutarhassa? Vaalia ruusuja, säätää terälehtien väriä, keskittyä johonkin kukkien kieleen. Kymmenen tuhatta penistä ja haaremi kulki pari junassa perässä. Jo aamupäivällä olin kyllästynyt niihin. Mitä mukaan nautinto? Huvittelin keksimällä mitä mielikuvituksellisimpia sairauksia, kulkutauteja, epämuodostumia, kasvaimia, rappeumia, riippuvuuksia, onnettomuuksia ja kohtuuttomia kohtaloloikkuja. Vastauksia odotuksiin, joita minuun kohdistettiin. Julmuutta tietenkin. Rakastin leikkiä. Mutta maanjäristykset, tulivuoret ja hyökyaallot oli kokeiltu pian. Kaupunkeja saattoi pyyhkiä kartalta vain rajallisella määrällä tapoja. Laaksot sai puristettua kiinni tai hukutettua laavaan. Kerron pari hauskaa, toistettuna unohdusta. Joka aamu yritän luoda itseni uudestaan, mutta en saa tästä otetta. Puhtaus ei lisänny eikä vähenny. Sen määrä on vakio. Värit kietovat sisäänsä. Hengitys keskittyy. Mustaksi nostettu päiväunien pimeä koskettaa nurkkaa. Vaikka minua varten kehitetään koko ajan lisää uusia huumeita, en pysty ylittämään nautintoni rajoja. Eikä tule iltaa, jolloin en yrittäisi hämärän turvin uudestaan. Jokin käsittämätön pitää yllä toivoa, että tällä kertaa onnistuisin. Että huomenna voisin luopua tästä. Kuka olisi uskonut, ettei kaikkivaltias voi luokata olemasta kaikkivaltias? Minä en ole kaikkialla. Minua ympäröi näkymätön raja. Näkymätön raja on niin hyvin vartioitu, ettei edes Jumala pääse livahtamaan siitä yli.
ikäväni on rajaton. Tiedän kyllä, miten naurettavilta sanat kuulostavat. Tietenkin saisin ihmiset säälimään itseäni, jos haluaisin. Mutta se olisi peili kasvojen edessä. Joutuisin seuraamaan puutunutta ilmettäni, antautuessani yhä uudelleen vieteilleni. Napsuttelisin sormia ja vilkuilisin kelloa. Huokailisin, miten aika kytee ja ilta aina niin kaukana. Häkki on hiljainen. Häkki on hiljainen. Häkki on värikäs. Häkissä on kamera. Häkissä on kamera. Häkki on keltainen häkki. Häkki on punainen häkki. Häkki on sininen. Häkki on sininen. Häkissä on valo. Häkissä on pimeä. Häkeillä on tunteet. Häkistä on kuva. Kuva on tunnettu. Kuva on häkissä. Tänään häkki, eilen häkki, ikkunasta lentää sisään ikkuna. Ikkunasta lentää sisään ikkuna.